Paakkonen, Antti Penttinen ja Toni Ketelä, ilman muuta todella mielenkiintoinen, eli nyt tämä Toni Ketelä, joka siis on päässyt 30 parhaan joukkoon, ja se on sinänsä jo komea suoritus. Vielä sieltä sitten löytyy suomalaisimista Kalle Vassila, joka pikkuhiljaa tekee myöskin paluuta kansainväliselle brittihuipulle, toivottavasti se nähdään täällä Lahdessa, toteutuuko se täällä sitten, mutta joka tapauksessa lähes kaikista puoliväliin sekä miehistä että naisista nähdään suomalaisedusta. Ja tuossa Antsa, kun sanoit tuosta Emil Jönssonista, niin siinä on ihan mielenkiintoinen semmoinen pieni juttu siinä koko erässä, että kun Emil Jönsson lähtee tuohon ylämäkeen, niin hänellä on varmasti se tihein frekvenssi kaikista. Tämä on semmoista tikittämistä. Ja sitten heti perässä on Matias Randvall, jolla ilmeisesti on tuota kaikista pisin tuo askel, niin sanotusti, että siinä on aikamoinen ero näiden kahden välillä.